Enro Collect VC, kompakti imurointirobotti Showerilta vaikuttaa matalalla korkeudellaan 58 cm ja suurella työleveydellään 150 cm. Turvallinen toiminta todistetun Enro Monisensor-teknologian ja ainutlaatuisen PC-reittisuunnittelun. Tietysti käyttö on mukavaa sovelluksen kautta ja verkossa olevan pilvituen avulla. Vain 12–14 tunnin latausajalla Enro Collect VC voi käsitellä lantaa maitotilalla jopa 70 lehmälle, ja se on erityisen hiljainen integroidun vaimentimen ansiosta. Erityisesti kehitetty imuaukko kerää lietteen lähellä maata ja imee sen 300 litran säiliöön voimakkaan imupumpun avulla. Enro Collect VC:n erilaiset anturit ohjaavat robottia turvallisesti navetassa ennalta ohjelmoituja reittejä pitkin. Enro imurointirobotti vaikuttaa puhdistustuloksellaan tasaisilla kävelypinnoilla. Anturiteknologia yhdessä PC-reittisuunnitteluohjelmiston kanssa mahdollistaa robotin jatkuvan paikannuksen ilman lisäasennuksia. Enro Collect VC saavuttaa siis kohteensa erittäin turvallisesti sekä navetassa että ulkoilualueella. Kuivilla kävelypinnoilla Enro Collect VC voi kostuttaa niitä 50 litran vesitankkien ja suihkupistoolien avulla. Kuumina kesäkausina on suositeltavaa käyttää suihkutusjärjestelmää kostuttamaan ulkoilualue ennen lannan poistamista, jotta puhdistustulokset paranevat. Enro Collect VC hoitaa loistavasti lannan poistamisen kävelypinnoilta navetassa ja ulkoilualueella. Puhtaat kävelypinnat parantavat lehmien kavioiden terveyttä, lisäävät suorituskykyä maitotilalla. Kerätty lietteet tyhjennetään poikkikanavaan ja vesitankki täytetään samanaikaisesti. Lietesäiliön tyhjentämiseksi nopeasti tyhjennysaukot avataan liukuventtiilillä. Integroidun suihkulaitteen avulla lietesäiliö voidaan puhdistaa ja tyhjentää samanaikaisesti. Uusi Enro Collect VC vaikuttaa muotoilullaan, innovatiivisella navigoinnilla ja säästää kustannuksia yksinkertaistamalla betonityöt kävelypinnoilla maitotiloilla.